Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan Finnveran rahoitus- ja kasvu-liveä. Minä olen Finnveran pääekonomisti Mauri Kotamäki ja tänään keskustellaan taloudesta. Ennusteet on nyt melko synkkiä ja monet talouden mittarit on miinuksella. Rakentamisesta puhutaan paljon tällä hetkellä, koska sitä on pidetty tällaisena suhdanneindikaattorina ja tunnetusti nyt rakentamisella juuri tällä hetkellä ei mediatietojen mukaan mene hirveän hyvin. Tätä tilannetta ei ole syytä vähätellä, mutta toisaalta voidaan pohtia, että olisiko jotain valonpilkahduksia kuitenkin siellä täällä. Kertooko esimerkiksi rakennusalan tilanne koko kuvasta, miten konkurssit linkittyy kokonaisuuteen? Tällaisista asioista puhutaan tänään. Mulla on vieraana Elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen ennustepäällikkö Päivi Puonti, OmaSp-säästöpankin varatoimitusjohtaja Pasi Turtio ja konkurssiasiamies Terhi Maijala. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan pikaisella kierroksella tähän alkuun. Antaako nämä alussa esitetyt väitteet tästä synkästä suhdannekuvasta teidän mielestä realistisen kuvan tämän hetken taloustilanteesta? Päivi. Ei täysin. Osittain kyllä. Toki on totta, mitä kuulee ja nähdään, mutta ehkä tilanne on ihan niin synkkä kuin mitä näiden perusteella vois ajatella. Ja sanoisin, että ei niinkään taantuma pitkity, vaan tämmöinen hitaan kasvun aika on se, joka pitkittyy. Eli mitään romahdusta ei ole ennusteissa tässä. Ei missään nimessä. Pasi? No, mä näen, että meillä on vielä edelleen niin kuin jälkihöyryjä edellisiltä vuosilta. Meillä on niin kuin silloin, kun meillä oikein pyörittiin kovalla teholla 21, 22 vielä osittain, niin mä näen, että meillä on edelleen niitä tässä käytössä, mutta muuten tämä näyttää kyllä viikko viikolta, kuukausi kuukaudelta synkemmältä. Mites Terhi? No kyllä, tosiaankin konkurssiasiamiehen pöydällä tilanne näyttää synkältä. Et nythän itse olen konkurssiasiamiehen toiminut tosiaan reilun vuoden ja koko sen ajan viime syksystä lähtien niin kuin konkurssien. Ja saneerausten määrät on olleet kasvussa. Ja jos tarkastelee niin kuin 15 vuoden perspektiiviä, niin kyllä tämä on konkurssimäärissä synkin vuosien. Se on se tilanne näkymä tällä hetkellä. Aivan. Sä oot päässyt tähän alamäkeen saman tien sitten työssäsi. Joo, ihan liukumäessä suorastaan jo. Joo, just näin. Toivotaan, että se ei jatku. No Päivi, teidän ennusteessa Suomen talous supistuu 0,3%. Eli voi sanoa, että nollan tuntumassa liikutaan talouskasvun osalta. Mihin tämä ennuste perustuu? No se perustuu tietysti alkuvuoden osalta jo niin kuin tietoihin, eli meillä on ennakollista tilastotietoa ja sitten loppuvuoden näkymiin, jotka sitten tietysti niin kuin jatkuu ensi vuoden puolelle. Eli kun paljon on puhuttu nyt esimerkiksi kotitalouksien ostovoiman heikkenemisestä, niin oikeastaan suhteessa siihen, miten paljon sitä puhutaan ja sitä tiedetään, niin kotitalouksien kulutus on kuitenkin jatkunut suhteessa siihen yllättävänkin hyvänä. Ja samoin myös sitten on ehkä tapahtunut muualla, koska meidän vienti myös on vähentynyt niin kuin kohtuullisen vähän. Ja sitten kun ajatellaan, mitä loppuvuonna tapahtuu, niin inflaatio on jo taittunut, lähtee on edelleenkin niin kuin laskussa, korkotaso on jo, niin kuin, on jo huipussaan, ja tälle vuodelle on tehty suurempia palkankorotuksia, eläkkeisiin indeksitarkistuksia, työllisyys on pysynyt hyvänä, niin kaikki nämä yhdessä tarkoittaa sitä, että itse asiassa kotitalouksien ostovoima vielä niin kuin loppuvuotta kohti ja ensi vuodelle mennessä niin kuin paranee. Ja se tarkoittaa niin kuin sitä, että kulutus koko vuoden tasolla vähenee aika niin kuin melko vähän, että pysytään kutakuinkin viime vuoden tasolla samoin viennin osalta. Julkinen kulutus on ollut tosi vahvaa, eli se on tänä vuonna niin kuin talouskasvua tukeva tekijä. Mistä alijäämä on toki yksi heijastus. Kyllä. Ja oikeastaan sitten investoinnit on se erä, missä me nähdään niin kuin tänä vuonna erityisesti supistumista, ja varastot. Eli meillä on viime vuodelta kertynyt todella paljon varastoja, ja se on nyt sellainen erä, joka itse asiassa tässä niin kuin lähivuosina paljon heiluttaa
Suomen BKT:tä. Just näin. Sanois vielä, mitä te ennustatte ensi vuodelle? Eli ensi vuonna on 1,2% sitten kasvua. Anteeksi, 0,8. Eli okay. Tänä vuonna niin kuin likimain nollassa ja 0,8 sitten ensi vuonna kasvua. Just näin. Eli suunta eli kaikki kysyntäerät sitten ensi vuonna kasvaa. Just näin. Suunta on positiivinen kuitenkin. Kyllä. Joo. No mites tämä rakennusalan tilanne, jos uutisoidaan tällä hetkellä lähes päivittäin, mites rakennusalan käy? No rakennusalallahan on pari tosi hyvää ja voimakasta niin kuin kasvuvuotta takana. Eli rakentamisen suhdanne oli jo joka tapauksessa heikkenemässä, eli ollaan sieltä tosi kovista kasvuluvuista tulossa, tultiin joka tapauksessa alas. Ja nyt sitten tämä niin kuin tosi poikkeuksellisen nopeasti korkealle noussut korkotaso, niin se on sitten oikeastaan vaan niin kuin se syventää nyt rakentamisen ja erityisesti tätä asurakentamisen niin kuin laskua. Ja totta kai asurakentaminen erityisesti supistuu tänä vuonna voimakkaasti. Mutta sitten on hyvä ehkä katsoa vähän niin kuin laajemmalla perspektiiviltä, eli tosiaan tullaan sieltä korkeammalta, mutta kuitenkin tällainen niin kuin asuntojen kysyntä esimerkiksi ei ole, tai rakentamisen tarvehan Suomesta ei poistu mihinkään. Eli katsotaan vähän pidempää tähtäintä, niin Suomen niin kuin sisäinen muuttoliike, kaupungistuminen, maahanmuutto, ne kuitenkin ylläpitää tätä asuntojen kysyntää. Eli siinä vaiheessa, kun ostovoima, kustannustaso ja korkotaso normalisoituu, niin on odotettavissa, että se kysyntäkin sitten palautuu ja sitä kautta niin kuin rakentaminenkin. Just näin. Eli rakentamisen osalta voi ehkä, tai sä ajattelet, että se on tällainen ehkä lyhytaikainen negatiivinen shokki. Kyllä, eli nyt olisi, niin kun puhutaan tästä vuodesta ja vielä ensi vuodestakin, niin se on, kyse on niin kuin paljon tällaisesta niin kuin sopeutumisesta tähän uuteen korkeampaan korkotasoon, jonka me odotetaan pysyvän niin kuin huomattavasti korkeampana kuin mitä se on ollut viime niin kuin vuosikymmenenä, kun ollaan ollut nollakorkoympäristössä, niin se on hyvin erilainen niin kuin liiketoimintaympäristö, ja sitten, eli vaikuttaa rakentamiseen, kiinteistöalaan ja sitten toisaalta kotitalouksille, jotka sitten joutuu niin kuin totuttelemaan tähän uuteen kustannus- ja korkotasoon. Just näin. Haluaisitko nostaa vielä jonkun toisen toimialan rakentamisen sivuun, jota olisi syytä tarkkailla tässä suhdanneympäristössä? No se on tietysti niin kuin ihan hyvä niin kuin kääntää katsetta vähän niin kuin muihinkin toimialoihin. Et toki meillä on muitakin toimialoja, joissa ei välttämättä mene niin hyvin, tai sitten toisaalta joissa menee kuitenkin ihan hyvin. Teollisuushan kärsii myös tästä korkeasta korkotasosta, ja sielläkin investoinnit vähenee. Ja teollisuudessa erityisesti metsä- ja kemian teollisuus on sellaisia toimialoja, jotka on koko luokaltaan likimain rakentamisen, vastaan niin kuin rakentamisen osuutta meidän kansantaloudessa. Ja siellä on jo pidempään mennyt heikosti. Eli ei puhuta pelkästään yhdestä vuodesta, vaan useammasta vuodesta. Ja ne luvut on niin kuin hyvin paljon synkempiä kuin mitä rakentamisessa. Eli tavallaan siellä on myös niin kuin muita toimialoja, missä menee heikommin, mutta sitten toisaalta meillä on myös aloja, joissa menee hyvin, että kuitenkin lähes 70% Suomen taloudesta koostuu palveluista. Ja palvelutoimialat jatkaa kasvuaan tänäkin vuonna ja niin kuin tulevina vuosina, että toki niin kuin kasvu siellä niin kuin heikkenee, että kasvuasteet pienenee, mutta se on sellainen, mikä sitten kuitenkin niin kuin kannattelee. Ja sitten toisaalta, jos mietitään teollisuutta, niin siellä on myös niin kuin ala toimialoja, joissa menee paremmin, että metalliteollisuuden alla kone- ja sähköteollisuus on ollut uudelleen nousussa. Aivan. Näin niin katsotaan vähän pidempää aikaväliä. Joo, just näin. No Pasi Turtio, sä oot Omasäästöpankin varatoimitusjohtaja ja asiakasliiketoiminnan johtaja. Kyllä. Millainen näkemys sulla on tämän hetken suhdannetilanteesta? Peilaten tähän päivin äskeisiin pointteihin. No tietenkin tilanne on nyt hyvin toisenlainen kuin meillä on ollut. Aikaisemmin meillä on ollut nollakorkoympäristö ja vahva elvytys, mikä on sitten tietenkin tukenut kuluttajien mahdollisuutta käyttää rahaa ja myös yrittäjien ja yritysten mahdollisuutta investoida. Ja nyt sitten kun me ollaan, sehän on seurausta inflaatiosta, tietenkin korkeampi korkotaso ja miten mä itse näen, että tämmöistä korkotasoa esimerkiksi rakentaminen, kiinteistösektori ei kestä näin korkeaa, mikä meillä tällä hetkellä on. Ja nyt jos me mietitään tavallista kuluttajaa, niin
tietenkin se raha menee, mitä ennen on käytetty remontointiin, sisustamiseen ja muuhun tämmöisiin niin kuin kulutushyödykkeisiin, niin se menee nyt sähköön, ruokaan, lämpöön, mitkä on montakymmentä prosenttia noussut. Ja sitä kautta mä uskon taas, että se kulutus niin kuin heikkenee ja se tietenkin, mikä näkyy meillä tällä hetkellä, niin näkyy tietenkin siinä, että ihmiset ei tällä hetkellä investoi, eivät vaihda autojaan, eivät tee remonttejaan, eivät vaihda kotejaan, vaan nyt odotellaan ja katsotaan, että mihin tässä ollaan menossa. Kun sanot, että sun näkemyksen mukaan rakentaminen ei tätä korkotasoa kestä, niin mitä pitää tapahtua tai mitä tapahtuu, jos näin on? No, jos mennään siihen rakentamiseen, niin me ajatellaan niin kuin vaikka kahta edellistä vuotta, niin kyllähän heillä oli silloinkin haastavaa. Kustannusten nousu oli niin kovaa ja nopeasti tapahtuvaa, ei niitä ole voitu viedä hintoihin. Et kyllähän niin kuin ne, mitä me katsotaan, minkälaista tulosta he on kyenneet tekemään, niin alihankintaketjut kuin itse varsinaiset rakentajat, niin kaksi viimeistä vuotta on ollut suhteellisen heikkoa. Ja sitten taas, kun jos kysyntä loppuu asuntokaupan myöntä, varsinkin sijoittajakysyntä, mikä on ollut yli 55%, on mennyt sijoittajille, se on käytännössä nolla. Ja sitten taas mennään omistusasumiseen, se on tippunut 25-30%, niin sieltähän se kassavirta loppuu sitten taas sinne kiinteistöalan toimijalle, rakentajalle, kun raha ei tulekaan kassaan ja asunnot jää myymättä. Samalla tavalla kuin Päivi sanoi, mä näen, että tämä on tietenkin ohimenevää, ja nyt mä itse näen, että tässä pitää niinku rakentaa semmoinen silta minimissään 2 vuotta, luultavasti 3 vuotta, ja mä en niinku ensi vuotta näe todellakaan positiivisena. Mä uskon, että ensi vuonna mennään vielä syvemmälle niinku talouden lähes joka osa-alalla. Ennen kuin me saadaan korkotaso, inflaatio loppumaan, korkotaso laskuun, niin kuluttajien luottamus ei niin kuin tähän talouteen ja tulevaisuuteen ole riittävän korkealla, jotta investoinnit, jotta asuntokauppa lähtee käymään. Joo, just näin. Eli ehkä jonkinnäköistä työttömyyttä ja konkursseja tässä vielä on siis odotettavissa tässä skenaariossa. Luen vähän rivien välistä. Joo, että jos me mietitään niin kuin, meillähän on edelleen hyvä työllisyys, mutta sitten jos me ruvetaan katsomaan vaikka niin kuin lomautuksia, niin onhan meillä lomautusten määrä selkeässä kasvussa. Ja sitten me tiedetään, että ihmiset työpaikoillaan, kun johtajat, omistajat alkaa puhua, että meillä ei ole 25 vuodelle tällä hetkellä tilauksia, niin jokainen alkaa sitten miettiä, että okei, että mitähän tämä vaikuttaa mun omaan talouteen, ja sitä kautta sitten jarruttaa kulutusta. Et kyllä mä niin kuin näen sen, että työttömyys varmasti edelleen lisääntyy loppuvuonna ja myöskin seuraavana vuonna, joskin samaan aikaan me kärsitään myös työvoimapulasta. Mm. Et sehän ei niin kuin mihinkään häviä. Siihen asumiseen, rakentamiseen, niin näinhän se on. Meillä on edelleen niin kuin maakuntakeskukset, mitkä kasvaa. Meillä on siellä positiivinen väestön kasvu ja sitten reuna-alueelta ihmiset siirtyy sinne. Meillä on työperäistä maahanmuuttoa ja meillä on myös kansainvälisiä opiskelijoita, mitä meillä on tällä hetkellä tullut aika lailla ennätysmäärä pandemian jälkeen, koronan jälkeen, kun on saatu sit taas niin kuin rajat auki. Et siinä suhteessa niille asunnoille kyllä on tarvetta. Enemmänkin sitten taas tämän nousseiden kustannusten ja korkotason johdosta, niin sille kohtuuhintaisille. Et mä näen, että onhan niitä asuntoja tarjolla, mutta sitten taas on paljon sellaisia, joille ei ole varaa niitä vuokria nyt maksaa. Ja siinähän se ero taas Eurooppaa meillä on selkeä. Et siellä on niinku vuokrat noussut radikaalisti ja meillä edelleen vuokrien taso on hyvin maltillisesti noussut, joka johtuu siitä ylitarjonnasta asuntomarkkinalla tällä hetkellä. Et meillä toki rakennettiin vähän yli. Meillä suurin piirtein 30 000 asuntoa tarvitaan vuosittain ja niitä rakennettiin lähes 40 000 muutama vuosi. Niin mä uskon, että kun ensi vuosi sulatellaan ja seuraavan vuoden puolelle myös, niin kyllä me ollaan sitten taas myös
toisen tyyppisessä asuntomarkkinassa, että mä uskon, että tällä vauhdilla, jos nyt mennään eteenpäin, mitä meillä aloituksia on, viime vuonna loppuvuodesta jo ruvettiin jarruttelemaan, tämä koko vuosi on jarruteltu, on ennustettu, että mennään rakentamisessa 40 vuoden tasolle jopa niin pienet aloitusmäärät, ja uskon myös, että ensi keväänä vielä lykätään aloituksia, niin kyllähän se sitten sen asuntopulan tekee sinne 25-26 vuodelle. Uskon, että 25 vuonna on jo, ja ensi vuoden lopulla voi olla jo pulaa vuokra-asunnoista. Joo, just näin. Ja taitaa olla, että pääkaupunkiseudullista pulaa on jo nyt, ainakin hinnat viittaa siihen, tai on viitannut rakenteellisesti. Niin. Sä viittasit ennen kaikkea kasvukeskuksiin. Mm, joo, kyllä. Siis niin kun mennään niihin, missä väestön kasvu on positiivinen. Sehän on niin yksinkertaista, että siellä, missä ihmisten määrä kasvaa, ja jos sinne ei tehdä, niin sinne tulee asuntopula, ja siellä, mistä ihmisten määrä vähenee, ja sieltä ei pureta vanhoja huonokuntoisia asuntoja, niin siellä tietenkin on ylitarjontaa. Ja maakunnathan on, osa maakunnista on erilaiset. Osassa paikassa on rakennettu paljon. Niin kuin pääkaupunkiseudulla meillä on tällä hetkellä tarjontaa kyllä, mutta sitten voi olla, että esimerkiksi Tampereen osalta, niin siellä on taas kaavoitus, ei ehkä niin vauhdikkaasti ole pysynyt mukana siinä, niin nyt siellä on tarjontaa, mutta uskon, että sinne tulee nopeammin taas pulaa. Ja sitten meillä on joitakin muita kasvukeskuksia, missä asuntoja on niin paljon rakennettu, niin siellä nähdään jo nyt vuokra-asunnoista pulaa. Aivan. No mitä tämä kaikki tarkoittaa pankkisektorille? No tietenkin se tarkoittaa sitä, että silloin kun taloudessa tulee jarrutusta ja tulee työttömyyttä, niin silloin tietenkin ihmiset tarvitsee joustoja enemmän ja silloin kun raha kiertää heikommin, niin silloin myös varmasti ne, joilla ne yritykset ei ole niin hyvässä kunnossa, niin sitten joutuvat kassakriisin ja vaikeuksiin sitten sitä kautta, että monella yrityksellä on ollut tietenkin hyviä vuosia edeltävänä ja on aikanaan, mutta niin, mä näen nyt niin kuin isona haasteena nimenomaan kassan. Mm-hmm. Et tosi monella yrityksellä se vaikuttaa kassaan. Just näin. Ja pankkisektorin tärkeä tehtävä on tarjota joustoja tällaisessa tilanteessa. Joo, kyllä. Joustot ja tietenkin yhdessä kaikki muut rahoittajat, niin Finveerat kuin kaikki muutkin mahdollisuudet, erilaiset takaustuotteet ja muut rahoituskanavat, mitä voidaan generoida sitten vaikka Euroopan keskuspankin kautta niin tähän hetkeen. Joo, just näin. Onnellinen asia lienee kuitenkin se, että vakavaraisuus pankeilla tällä hetkellä on ihan hyvä, varsinkin jos verrataan finanssikriisiin tuossa 2008-2009, niin tilanne on nyt huomattavasti parempi sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa. Tämä sanottuna nopeastihan sekin tietysti sitten muuttuu, jos tulee iso kriisi, niin, mutta se ei ole nyt näytä. Niin. No, viimeisimpien Euroopan stressitestien mukaan niin kyllä aika rankkaa niin kuin taloustilannetta kyllä pankitkin sietää. Joo, justiinsa näitä, että kyllä varsinkin Suomessa pankkien tilanne on erittäin vakaa ja vahva, että sitä kautta sitten heikompiakin aikoja kestetään tulevaisuudessa. Just näin. No Terhi Maijala, miten tämä näkyy konkurssiasiamiehen toimistossa? No niin, Pasin mainitsemat hintojen ja korkojen nousu, että nehän on nyt se tekijä, missä ollaan ja minkä takia näitä konkurssimenettelyitäkin nyt kasvavassa määrin on. Ja kun niin se ei nyt tällä hetkellä niin kuin ainakaan ole näköpiirissä niin kuin merkittävää laskua, niin tavallaan se, että ei mä ainakaan tiedossa, että miten ne, niin kun, mikä olisi se tekijä, että ne lähtisi niin kun sitten tässä kohtaa niin kun laskuun. Et varmasti täältä voi ajatella, että tämä tähänastinen kehitys nyt tässä on jatkumassa. Ja tietenkin just ajattelen, vaikka otetaan se toimialas rakentaminen, jossa tosiaan tänä vuonna ollaan nähty merkittäviä konkurssimääriä, niin tietenkin se vaikuttaa sitten toimialoihin, jotka siihen liittyy, logistiikkasuunnittelu ja näin poispäin. Ei ole niin kuin hyvää, mitä kertautuu, vaan huonoa. Joo. Korjaa, jos on väärässä, mutta konkurssien määrä on nyt noussut jyrkästi koronan jälkeen varsinkin, mutta se taso, missä me ollaan, se on suurin piirtein eurokriisin taso, missä mennään, eikö vaan? No, alkaneet konkursseja, kun tarkastelin, niin se on kuitenkin korkeammalla
Okay. Tosiaan tässä 15 vuoden tarkastelussa nyt on niinku korkeimmat määrät. Mutta tosiaan ei olla konkurssimäärissä niin kuin 90-luvun laman tuhansien kappaleiden määrissä, että tähän mennessä tänä vuonna on alkanut vajaa 2000 konkurssia, reilu 200 yrityssaneerausta. Ja tämmöisiin niin kuin huippuvuosiin nähden ei olla niissä, mutta totuttuun määrään nähden. Niin ollaan niin kuin merkittävässä nousussa. Et, neljännes on kasvua viime vuoden vastaavaan aikaamme verrattuna, niin kyllä se on merkittävä. Näin on. Millainen viranomainen on konkurssiasiamies? Mitä tehtäväkenttää se kuuluu? No, kiitos kysymyksestä. Konkurssiasiamiehen toimisto on pieni 10 hengen oma pikkuvirasto, joka toimii oikeusministeriön hallinnon alalla. Tehtävänä on nimenomaan näiden maksukyvyttömyysmenettelyiden valvonta. Ja tavoitteena, että Suomen nämä konkurssi- ja saneerausmenettelyt toimii tehokkaasti ja luotettavasti. Ja myöskin omalta osaltamme pyritään vaikuttaa siihen, että konkursseihin liittyvä talousrikollisuus tulisi selvitetyksi. Just näin. Esiin. Tavallaan konkurssi on varmaan jossain määrin selvä käsite, ainakin näin niin kuin periaatteen tasolla, mutta sitten tähän liittyy myös saneeraus tähän sun tehtäväkenttään, eikö vaan? Niin voiko sä vähän avata, että niin kuin, jos yritys joutuu taloudellisiin vaikeuksiin, niin millaisen polun se joutuu tavallaan kulkemaan sitten? Mitä siinä on välissä? Joo, no lähtisin liikkeelle oikeastaan jo ennen saneerausta, että uhkaava maksukyvyttömyyden tilanteessa, niin Suomessahan on tällä hetkellä hyvin tarjolla yrityksille talousapua, neuvontaa, koulutusta, oppaita. ELY-keskukset läpi maan tarjoaa tätä yrittäjän talousapua, Suomen Yrittäjät. Ulosottolaitoksella on myöskin talous- ja velkaneuvontaa. Pyritään niin kuin jo nuorille kouluihin ja varuskuntiin ja näin poispäin niin kuin viemään sitä tietoa. Ja sitten yrittäjille tosiaan maksukyvyttömyyden uhassa on niin kuin tarjolla apua. Et tietysti se, että miten sit saataisiin ne niin kuin tarttumaan siihen ajoissa. Jos sitten ei apua saa tai se ei auta, niin tosiaan yrityssaneeraus on sitten keino yrityksille, jotka on tervehdyttämiskelpoisia, että se toiminta on vielä jatkamiskelpoista. Ja sehän tarkoittaa sitä yritystoiminnan kokonaisvaltaista saneerausta, ei pelkästään velkojen leikkausta, mutta se olennainen kysymys tietysti on, että yritykset ohjautuu oikeaan menettelyyn, että se, että niin kuin valitettavasti tyypillistä on, että saneeraushakemus tehdään vasta siinä vaiheessa, kun on jo velkoja konkurssia hakenut ja ollaan niin kuin jo konkurssikypsiä, niin sitten se on vain lisäkustannuksia, joita se saneerausmenettely sit siinä, tai sen saneerausmenettelyn hakeminen ja mahdollinen niin kuin turha aloittaminen aiheuttaa. Se oli se tärkeä, että se varhainen, riittävän ajoissa hakee A, apua, B, sitä saneerausta ja konkurssimenettely sitten sit siinä vaiheessa, kun on maksukyvytön eikä enää tervehdyttämiskelpoinen. Tämähän on tärkeä ja olennainen osa rahoitusmarkkinaa, tämä hyvin toimiva maksukyvyttömyysmenettely. Se tuo sitä ennakoitavuutta siihen elinkeinoelämän toimijoille, että mitä tapahtuu sitten, kun yritys ei pysty suoriutumaan velvoitteistansa. Mutta tuollaisen polun näänet. Apua, saneerausta, konkurssi. Jep, ja sä näet sen aika hyvin varmasti sieltä sun paikalta, pääkallopaikalta suorastaan. Niin, no me valvotaan tosiaan näitä menettelyitä jo. Joo. No mitäs Päivi, miltä tämä konkurssitilanne näin ekonomistin silmin näyttää? No se menee ihan yksi yhteen niin kuin tämän tilanteen kanssa, jossa me ollaan. Eli on niin kuin osa tätä sopeutumista tähän uuteen kustannus- ja korkoympäristöön, eli muutos on tapahtunut tosi nopeasti. Ja se on niin kuin odotettavissa, että silloin konkurssien määrä kasvaa niin kuin on tapahtunut. Ja tulee, niin kuin konkurssimäärät tulee varmasti kasvaa vielä niin kuin tästä etenkin päin. Mutta sitten on hyvä niin kuin muistaa, että niin kuin kuultiin, niin konkurssia tapahtuu niin kuin normaalistikin. Ja vaikka konkurssien määrät sinällään on noussut, niin meillä on myös
yritysten määrä, eri yrityskanta on kasvanut vuosien saatossa. Eli sitten jos verrataan sinne vaikka finanssikriisin aikaisiin tasoihin, niin vaikka konkurssiin menneitä yrityksiä on enemmän, niin sitten suhteessa siihen yrityskantaan, eli yritysten lukumäärään, ei olla vielä niin kuin sillä tavalla huolestuttavilla tasolla. Ja toinen on sitten se, että voidaan katsoa tilastoista, tiedetään jo tuonne tammi-elokuusta, että paljon on ollut sitten työntekijöitä näissä yrityksissä, jotka on konkurssiin menneet. Ja sieltä, jos katsoo nyt tätä rakentamisalaa, josta puhuttiin, niin suhteessa sitten viime vuoteen niin on ollut 700 ihmistä enemmän on joutunut sitten työttömäksi konkurssien takia suhteessa niin kuin viime vuoden vastaavaan aikaan. Ja jos suhteutetaan se koko tähän rakennusalaan, jossa työskentelee noin 200 000 henkilöä, niin tämä ei ole niin kuin siinä mielessä mitenkään hälyttävää. Ja esimerkiksi teollisuudessa sitten vastaava luku oli 500, eli teollisuudessa myös ollaan nähty niin kuin että konkurssien takia melkein saman verran ihmisiä on jäänyt sitten työttömäksi. Toki tämä on vain elokuuhun asti ja niin kuin tilanne sitten jatkuu, mutta ei tässä vaiheessa siinä mielessä hälyttävää. Ja sitten myös niin kuin ajattelen sitä, että ehkä nämä konkurssien määrät just kuvaa sitä, että yritykset sopeutuu tähän uuteen niin kuin kustannustasoon ja korkoympäristöön, joka tulee muuttumaan jo lähiaikoina, koska se, että yritys menee konkurssiin, niin ei vielä välttämättä tarkoita sitä, että se toiminta lakkaa, vaan voihan olla, että sen jälkeen, että meillä on jo myös yrityksiä normaaliaikoinakin aloittaa ja lopettaa niin kuin muutenkin kuin konkurssien kautta. Ja sitten mitä tuli aiemmin näihin investointeihin ja niin kuin vähän liittyen tähän, mitä Pasi sanoi investoinneista ja miten kuluttajat ja asuntovelalliset käyttäytyy, niin minusta siinä on hirveän tärkeää sen takia, että me viestitään sitä, että mitä me ajatellaan näkymistä. Eli nyt me ollaan hyvin niin kuin tässä tämä vuosi ja vielä niin kuin ensi vuoden, ehkä puoli vuotta sitä, mutta kuitenkin tilanne on se, että inflaatio oli huippulukemissa vuosi sitten lokakuussa. Euroalueella oltiin 10%. Ja niin kuin ollaan tultu huimasti alas sieltä ja tullaan menemään alas niin kuin entisestään. Suomessa jo ensi vuonna niin kuin ennusteiden mukaan ollaan alle 2%. Ja me ollaan aivan erilaisessa tilanteessa. Ja se korkotaso tulee toki jäämään korkeammalle, mutta nyt kun sitä epävarmuutta on syntynyt siitä, että korot on noussut koko ajan niin kuin lyhyen ajan sisään tosi nopeasti, niin kuitenkin tietenkään ei never say never, että etteikö yhtä koronnosta jossain vaiheessa vielä tulisi, mutta niin kuin lähtökohtaisesti voidaan ajatella, että se korkotaso on saavuttanut sen huippunsa, koska inflaatio on tullut niin lähelle jo keskuspankin tavoitetta. Ja korkotasoa tullaan pitämään korkealla, jotta niin kuin koko euroalue sinne lähemmäs sitä Euroopan keskuspankin 2% tavoitetta niin kuin menee. Ja silloin tämä näkymät tulee niin kuin siinä mielessä niin kuin selkeytymään. Ja mun mielestä se on niin kuin tärkeää, kun ajatellaan investointeja, että ajatellaan vaikka kiinteistöalaa sijoittajia, niin kyse ei ole siitä, mitä tapahtuu tänä vuonna, nyt tämä loppuvuosi tai ensi vuonna, vaan kyse on paljon pidempiaikaisemmista sijoituksista. Ja silloin sillä pidemmällä aikavälillä on niin kuin merkitystä. Just näin. Ja siksi niin kuin haluaisin, että kun niin kuin, että myös tämä tuodaan esiin, koska taloudellinen toiminta niin kuin riippuu myös odotuksista. Ja sillä me voidaan niin kuin viestimällä niin kuin tämän kaltaisia asioita kertoa sitä, että se epävarmuus on niin kuin hälvenemässä. Että miltä se niin kuin vaikuttaa, että vaikka nyt ollaan siinä niin kuin pahimmassa tilanteessa ja vielä ehkä mennään alemmas, mutta niin kuin se näkymä kuitenkin vuoden kahden päähän on jo niin kuin selkeämpi, koska ne tekijät siellä taustalla poistuu. Näin on. Terhi. Joo. No tosi mielellään jokaista positiivista signaalia kuuntelee, mitä Päivi tuo esiin. Sen kuitenkin haluaisin nostaa esiin, että just mainitsemasi niin kuin elokuun loppuun mennessä, niin tilastokeskushan seuraa alkaneet konkursseja ja sitten niitä henkilötyövuosia, jotka on uhattuna näissä konkurssihakemuksissa. Kaikki hakemuksethan ei johda sit alkaneeseen konkurssiin, mitä taas me seurataan, mutta elokuun loppuun mennessä kuitenkin toi henkilötyövuosivaikutus oli yli 20% edelliseen vuoteen verrattuna. En sitä niin kuin vähäisenä pidä, että iso asia kuitenkin. Näin no. Mitäs siinä sitten tapahtui koronan aikana, kun vuonna 2020 konkurssien määrä odotettiin suorastaan konkurssiaaltoa ja 2021? Mutta se ei ikinä tullut, jos jotain konkursseja oli vähemmän kuin normaalisti. Mitä silloin tapahtui? Haluaisiko joku avata tämän? Silloinhan, kun pandemia tuli,
niin nythän niin kuin toimitaan just päinvastoin. Pandemia-aikana avattiin rahahanat. Korkotaso oli todella matala. Rakennettiin sellaisesta uhasta ja sellaisesta jutusta, mille ihmiset ei voinut mitään. Rakennettiin silta yli. Ja silloin markkinoille tuli rahaa, aivan ennätystahtia, ennätysmääriä, mikä ehkä mäkin siihen aikaan, se oli ehkä 3-4 kuukautta, mikä oli se semmoinen niin kuin kunnon sukellus, jonka jälkeen lähdettiin pyöriä entistä kovempaa. Ja tietenkin se raha, kun sitä tuli, sitä jaettiin yrityksille, siinä oli monenlaisia erilaisia pelastavia elementtejä ja sitä toki ei tietenkin hollittomasti jaettu, mutta kyllä sitä oli huomattavasti enemmän tarjolla lääkkeitä lähestulkoon melkein joka alalle. Ja sitten se sai kuluttajat luottamaan ja uskomaan ja vaihtokin tiettyjä niin kuin kuluttamisen tottumuksen, niin kuin selkeästi ne tottumukset, miten oli toimittu aikaisemmin ennen pandemiaa, niin ne muuttui silloin. Ja totta kai uusia liiketoimintamahdollisuuksia tuli aikamoinen määrä, mikä sitten sai semmoista positiivista virettä talouteen aikaiseksi. Ja kuluttajien luottamus palautui hyvin nopeasti, mutta nyt on tehty just toisinpäin. Et rahahanat on pistetty kiinni, kaikki elvytyshanat on kiinni ja kaikki kustannukset on noussut. Se tilanne on ihan toinen nyt. Tilanne on myös hyvin toisenlainen ja se tilanne, missä oltiin pandemia-aikaa, että ehkä siinä niin kun ajatellaan, että se taloustilanne johtui siitä, että yhteiskuntia tai yhteiskunnan osa-alueita suljettiin. Eli tavallaan se toiminta, yritystoiminta niin kuin ei ollut mahdollista ja siinä mielessä niin kuin se tukeminen oli niin kuin perusteltua ja ehkä niin kuin siinä tuessa sitä tukea sitä annettiin niin kuin reippaammin, kun haluttiin varmistaa reippaammin kuin mihin olisi ollut tarvetta, mutta on hyvä muistaa, että tämä on osa syy, eli meillä on seurauksena siitä nyt sitten tosi suuret velkasuhteet, Euroopan maat on entistä velkaantuneempia, ja tämä on osa syy sille, että on just mainitsemasi kulutuksen pyrähdys, mikä sieltä tuli, niin se on osa syy siinä, että inflaatio meillä lähti kiihtymään. Ja nythän sitten on hyvin erilainen tilanne, koska sitä inflaatiota taltutetaan. Eli kuitenkin hyvät ja huonot ajat kuuluu ihan normaaliin talouteen. Tämä on ihan normaalia suhdannevaihtelua. Meillä on hyviä aikoja, meillä on huonoja aikoja. Se huonot ajat myös kuuluu. Se on riski yrittäjyydestä ja yritystoiminnasta ja se on oleellinen osa sitä toimintaa. Ja nyt kun keskuspankki yrittää nimenomaan sulkee ne lainahanat ja rahahanat, jotta se taloudellinen toimeliaisuus niin kuin vähenisi, eli se tarkoittaa ihan selvällä suomella sitä, että ihmisten kulutus vähenee ja yritysten investoinnit vähenee. Ja sitä sillä tavoitellaan, jotta sitten kysyntä kun vähän vaimenee, niin se hintojen nousupainekin sieltä hellittää. Niin sen takia, kun tätä nimenomaan tällä rahapolitiikalla tähän pyritään, niin sitä ei ole mitään syytä lähteä sitten jollain toisella politiikkatoimilla sitten niin kuin estämään, että esimerkiksi tukitoimilla tai finanssipolitiikalla, koska tarkoitus on, että tämä inflaatio saadaan mahdollisimman äkkiä taltumaan ja päästään niin takaisin tämmöiseen normaalimpaan niin kuin suhdannetilaan ja taloudelliseen toimintaan. Eikö sitä sanota, että inflaatio tapetaan taantumalla? Näin on, kyllä. Joo, juuri näin. Meillä tuli kannattavuuteen ennakkokysymys, jota ollaan tässä oikeastaan nyt vähän niin kuin sivuttu, mutta otetaan se vielä suoraan. Eli kysyttiin, miten yrityksen kannattavuus pysyy plussalla, kun kaikki kohonneet kustannuksia, jotka siis on kohonnut merkittävästi, niin ei pysty siirtämään hintoihin, varsinkaan pienempi yritys, jolle ei ole sitä markkinavoimaa niin paljon kuin ehkä jollain isommalla yrityksellä saattaa jopa olla, niin millainen PK-yritysten kestävyys on tämän tyyppisiä riskejä tai kriisejä vastaan? No, mä sanoisin niin, että toi on hyvä kysymys, koska kun kulutus vähenee, niin tietenkään se yrittäjä ei nyt ole saanut vietyä niitä kustannuksia hintoihin, mikä näkyy lähestulkoon jokaisessa yrityksessä. Et hyvin, hyvin harva ala. Meillä on tiettyjä aloja, missä meillä on edelleen pulaa tavarasta. Mennään sinne sähkökomponentti näihin osa-alueisiin, toimialoihin. Mutta muilla toimialoillahan niitä nousseita kustannuksia ei ole kyetty viemään, kun kysyntä on samaan aikaan laskenut.
Ja miten se yrittäjä sitten siitä niin kuin selviää, niin kyllähän se niin kuin tärkeä on, että sopeuttaa niitä omia toimia ja toimintoja näihin kohonneisiin kustannuksiin. Eli mitä sopeuttamistoimilla sitten tarkoitetaan, eli silloin tietenkin täytyy varmasti niitä henkilöstökuluja tarkastella. Se on tietenkin se varmasti se suurin kustannuserä monessa yrityksessä. Ja sitten tietenkin käydä kaikkia osa-alueita läpi, missä kyetään kustannustasoja pienentämään, joskin se on nyt todella haastavaa. Ja sitten rakentaa sitä siltaa yli tuonne sanotaan 2-3 vuoden, niin kuin me ollaan kuultu Päivin, ja mun oma ajatus on ihan sama, että kyllä se sieltä sitten tulee takaisin, ja siihen tietenkin taas pankit pystyy tarjoamaan käyttöpääoman rahoitusta tai jotain muita tuotteita sitten, millä pystytään siirtämään tätä nykyistä haastavaa kassatilannetta yli sen 2-3 vuoden. Et mä mielellään puhuisin niin kuin 3 vuoden semmoisesta, niin kuin, että miten mä selviän seuraavan 3 vuotta. Niin puhuisin 3 vuoden ajanjaksosta. Just näin. Ja rivien väleistä siis luen, että eli uusiutumiskyky on hyvin merkittävää tällaisessa tilanteessa. Kyllä, ja sitten totta kai, kyllähän niin kuin, vaikka tilanne on tämä, niin eihän se ole laisinkaan toivoton. Samaan aikaanhan syntyy varmasti uutta potentiaalista markkinaa ja uutta kysyntää ja kulutusta. Ja tietenkin se, että mä näen, että Suomi on huomattavasti heikommassa tilanteessa kuin esimerkiksi muu Eurooppa osittain. Sitten pitää niin kuin lähteä sitä kansainvälistä markkinaa katsomaan. Aika paljonhan meidän yritykset on vielä sisämarkkinassa, PK-yritykset, että sitten niitä viennin edistämismatkoja ja potentiaalisia asiakkaita hakea myös muualta kuin Suomesta. Mm-hmm. Näin on. Jos me, Terhi, oliko sulla? Ei ollut mitään sitä. Joo. No, ja tämä on nyt positiivinen näkemys, jonka toki itsekin jaan tällä tavalla, mutta jos me vielä mietitään vähän näitä positiivisia kehityssyntiä, esimerkiksi työllisyys on ollut valtavan korkea ja on tälläkin hetkellä valtavan korkea. Vähän alle 10 vuotta sitten oltiin alle 70% työllisyysasteessa, kun nyt ollaan siellä lähellä 75 tai 74. Mitäs muita tällaisia positiivisia valonpilkahduksia tällä hetkellä sitten on? Päivi. No tuohon työllisyyteen sen verran tosiaan siitä ehkä jatkan, että se on ihan totta, että meillähän on niin kuin työllisyys Suomessa ihan niin kuin historiallisen korkealla. Ja se ei ole ihan mikään niin kuin suhdanneluontoinen juttu, vaan se on jatkunut jo pidempään. Eli ollaan jo ollaan tosi korkealla, historiallisen korkealla tasolla työllisyydessä, ja me nyt ei odoteta, kun meillä on kuitenkin niin kuin monella alalla on työvoimapulaa, eli siinä mielessä niin kuin kireyttä työmarkkinoilla, niin kun tämä on kuitenkin suhteellisen niin kuin lyhyt, oli se nyt sitten vuodesta tai kahdesta puhutaan, niin tämä niin kuin heikon talouskasvun aika, niin ei nähdä, että sitten tulisi mitään hirveätä niin kuin massatyöttömyyttä, että kun monesti ehkä kuulee, että verrataan johonkin niin kuin finanssikriisiin tai jopa 90-luvun lamaan, niin ei mistään sen kaltaisesta, ei mitään sen kaltaista odoteta, ja tosiaan niin kuin ollaan nähty, että työllisyys on niin kuin jatkanut kasvuaan ja yhdistettynä niin kuin palkankorotuksiin, niin palkkasumma on kasvanut ihan niin kuin koko talouden tasolla. Ja silloin me tietysti puhutaan niin kuin koko talouden aggregaatista, että sinnehän mahtuu sitten monenlaista, että kunkin niin kuin henkilökohtainen tilanne voi olla sitten erilainen, että se ei tietenkään niin kuin sitä poissulje. Niin kuin valoa tietysti tuo se, että niin kuin inflaatio, mikä nyt on niin kuin se, tavallaan se perimmäinen ongelma tässä kaikessa, niin se on niin kuin en tiedä milloin voi kirkossa kuuluttaa, että se on nyt selätetty, mutta kuitenkin niin kuin se pahin on jo takana. Ja totta kai niin kuin matkan varrella vielä voi tapahtua jotain, mutta niin kuin sanoin, niin ollaan tultu reippaasti alas. Ja se on se, mitä kautta niin kuin tämä tilanne lähtee purkautumaan. Sitten tietysti niin kuin meillä on niin kuin meidän ympärillä maailmassa ja geopolitiikassa on kaikennäköistä muuta uhkaa ja muuta, millä niin kuin en lähde edes niin kuin spekuloimaan, mutta jos ajatellaan nyt tätä tilannetta, missä me ollaan ja missä johtuu, niin se on mun mielestä niin kuin positiivinen asia. Ja se, että kuitenkin pikemminkin voidaan odottaa sitä korkotason
niin kuin laskua jo, että aletaan jo keskustella siitä, että no kuinka kauan tämä korkotaso pysyy näin korkealla ja milloin se mahdollinen ensimmäinen korolasku tulee, että vaikka keskuspankki siitä ei halua keskustella, koska se haluaa pitää tätä kireyttä yllä, niin tottahan kaikki osaa näitä inflaatiotilastoja sen verran niin kuin lukea, että katset kääntyy jo niin kuin sinne. No, mikä se on Etlan ennustetiimin veikkaus? No vasta tähän? Se on vasta kuitenkin niin kuin ensi vuoden niin kuin loppupuolella, okay. Että kyllähän niin kuin kyse on siitä, että tämä niin kuin korkotaso tulee pysymään, ja sitten on hyvä muistaa, että me ollaan nähty niin kuin supernopeasti niin kuin korkealle noussut korkotaso, niin ei mennä tulla samanlaista niin kuin laskua näkymään, että se käyrä ei tee sitä samanlaista niin kuin pystysuoraa laskua, vaan se sitten tapahtuu enemmän niin kuin asteittain. Jep, ja tämä on kenties jonkinnäköinen terve merkkikin, että meillä on taas koro. Juuri näin, ja se on myös niin kuin hyvä juttu, ja mikä ehkä voidaan lisätä tähän niin kuin positiivisiin näkymiin on se, kaikkihan toivoo sitä, että inflaatio kuitenkin jäisi plussan puolelle ja korkotaso jäisi normaaliksi. Että on hyvä muistaa, että tämmöinen niin kuin nollakorkoympäristö ei ole millään tapaa suotavaa, vaan siitä on kymmenisen vuotta yritetty päästä eroon. Eli keskuspankki on tehnyt kaikkensa, jotta inflaatio lähtisi kiihtymään ja jotta se olisi siellä 2% ja jotta korkotaso olisi niin kuin normaalissa. Eli se on myös niin kuin hyvä sitten muistaa. Näin on. Eli joo. Sopeutumista niin kuin siinäkin mielessä, että niin. Ei voida olettaakaan, että jos vaikka yritys tai liiketoiminta on ollut sen nollakoron niin kuin, varassa, niin kyllähän silloin on, niin kuin puhuttiin paljon tällaista zombiyrityksestä, tavallaan se on se, että niin kuin tämmöinen epäterve korkotaso mahdollistaa myös semmoisen liiketoiminnan, joka ei normaali ympäristössä ole kannattavaa. Niin siinäkin mielessä niin kuin näen tämän tällaisena murroskohtana. Niin, jos mietitään positiivisia asioita, niin kyllä mä näen nimenomaan positiivisena sen, että inflaatio on tullut, ei tietenkään, että se on näin korkealla. Ja sitten myös positiivisena sen, että kyllä korkotaso tulee menemään alaspäin, mutta millä aikajänteillä, samoin kuin tuo inflaatiosuhteen, että kyllä mä näen ihan samoin, että vielä niin kuin ensi vuoden lopulle mennään tällä. Mutta sitten positiivisia juttuja, me ollaan saatu työperäinen maahanmuutto liikkeelle osittain, tietenkin se, että meidän väestö kasvaa ja sitä kautta taas saa talouteen lisää kierroksia tulevaisuuteen. Samoin kuin koulu, opiskelijajutut, meillä on äärettömän hyvä koulutusjärjestelmä. Ja sinne ollaan saatu myös kansainvälisiä opiskelijoita ja toivotaan tietenkin, että he jäisivät Suomeen töihin. Ja sitä kautta taas tätä väestön kasvua turvattua. Ja sitten tietenkin, kyllähän tälläkin hetkellä uusia yrityksiä syntyy. Niin kuin aikaisemminkin on syntynyt, että kyllä siinä niin kuin myös positiivisia indikaattoreita näkyy tulevaisuuteen. Ja sitten mä myös näen yli tämän hetken, että kyllä meidän työllisyysaste varmasti tulee olemaan korkealla tulevaisuudessakin, ja meillä tämä, jos nyt hetkellisesti vaikka työvoimapula hellittää, niin kyllä se tulevaisuudessa käy entistä niin kuin kiremmäksi, ellei sitten sitä saada työperäistä maahanmuuttoa kunnolla liikkeelle. Ja sitten meillä on tietenkin on alueita, me ei voida sille mitään niin kuin tälle kaupungistumiselle, se tulee jatkumaan tulevaisuudessakin, mutta sitten tietenkin meillä on vahvoja yrityksiä myös maakunnissa ja vähän etäämällä kasvukeskuksista, ja mun mielestä siinä on semmoinen kyllä juttu, mitä meidän pitää myös toisaalta osata niin kuin fiksusti miettiä, että mikä on se, että he saavat sitä työvoimaa myös jatkossa ja sitä kautta tämä Suomen asuttaminen ja elinkeinoelämä ja voima säilyy myös muuallakin, kun sitten keskittyy muutamaan isompaan kaupunkiin. Mitäs positiivista konkurssiasiamies nostaa? No konkurssiasiamies pysyy täällä aika negatiivisella polullansa siinä mielessä, että nostan tähän sitä niin kuin konkurssin reaalimaailmaa, eli konkurssi-ideahan on se, että se koskee niin kuin yrityksen kaikkia velkoja ja koko omaisuutta ja pyritään saada velkojille sitten jako-osuuksia, suorituksia ne saatavillensa, mutta se tilannehan on se, että 2/3 konkursseista päättyy
hyvin pian konkurssimenettely raukeaa, koska ei ole varoja edes siihen konkurssimenettelyyn, saati jaettavaksi velkojille. Tämä ei sinänsä niin kuin liity siihen, eikä minun tehtäviin kuulukaan tämä ennustaminen, eikä näin, mutta tavallaan se, että miltä täällä meillä niin kuin konkurssiasioiden parissa työskenteleville tämä tilanne näyttää, niin siltä, että isolla osalla yrityksistä, kun ne menee konkurssiin, ei ole varoja siihen konkurssimenettelyyn saati jaettavaksi, ja toisaalta niin kuin se, että mitä siellä on, se ei ole omaisuutta, ei ole mitään realisoitavaa, kaikki on liisattua teippauksista lähtien. Ja nyt sitten, jos mietitään vaikka näitä alueellisia kysymyksiä tässä, niin mitä meidän pöydälle tulee kysymyksiä, jos on vaikkapa kiinteistö- ja rakennusomaisuutta tuolla Itä-Suomessa, niin sen realisointimahdollisuudet, että erittäin vaikea niin kuin tilanne saada niissä konkurssipesissä niin kuin rahoja siihen, että olisi jotakin jaettavaa, että tämän näkökulma täältä konkurssivalvonnan suunnalta. Joo, kyllä. Ei ehkä positiivisimmasta päästä, mutta hyvä näkökulma kuitenkin. Pasi, mites toi yritysrahoitus tällä hetkellä? Miltä se näyttää? Saako yritykset rahoitusta riittävästi vai miten sä näet tällaisen rahoitusrajoitusten olemassaolon tällä hetkellä? Sehän on semmoinen ikuisuuskysymys, että pankit sanoo, että rahaa saa, ja sitten jostain osastosta huudetaan, että onko sitten yrittäjät tai muut, että ei saa rahoitusta. Jos yritys on terve, jos sillä on kassavirtaa suhteessa omaan pääomaan, vieraspääoma on sopiva, niin esimerkiksi 20% omavaraisuusaste, jos se on vaikka miniminen, niin kyllähän yritykset rahaa saa. Edelleenhän rahoitusmarkkina toimii hyvin. Enemmän mä näen sen tämän hetken tilanteen niin, että yritykset ei ota rahaa. Ja sekin on osittain fiksua ja vastuullista. Ei tehdä niitä investointeja, ei lisätä niitä varastoja, vaan just päinvastoin, niin kuin Päivi sanoi aikaisemmin, että puretaan niitä varastoja. Ja se on nyt nähtävissä, että varastoja puretaan ja ajetaan alas ja otetaan sitä kautta kassaa rahaa. Just näin. No mä vielä jatkan tästä näin sun kurmuuttamista tässä asiassa. Nimittäin meillä on tullut ennakkokysymys myös tässä näin. Ja tämän kysymyksen mukaan rahoitus kasvuyrityksille on nykyään kiven alla. Ja tämä on ehkä vähän eri vivahde, kun puhutaan kasvuyrityksistä, milloin just se kassavirta ei välttämättä ole silloin se niin kuin vahvimmalla pohjalla. Mutta mikä voisi olla lääkkeeksi tähän tilanteeseen? No silloin, kun puhutaan startupeista, grow-upeista, yrityksistä, mitkä niin kuin haluaa kasvaa vahvasti ja tai ovat just aloittaneet, missä ei ole kassavirtaa, niin silloin tietenkin se vieraan pääomaehtoinen rahoitus, mitä pankit generoi, niin se ei taho oikein sopia siihen niin hyvin, kun siellä tietenkin meidän täytyy saada ne rahat, mitä me lainataan aina takaisin. Ja siellä on tietysti erilaisia aloituspaketteja löytyy niin Euroopan keskuspankilta löytyy siihen ja investointirahastoilta löytyy ja Finveralta löytyy niin pankkien kanssa yhteistyössä. Mutta tietenkin nyt, kun tämä tilanne on, niin kuin me tiedetään, että inflaatiota laitetaan kuri, niin sitten tietenkin tällaiset tuotteet on osittain vähentynyt sen seurauksena. Siinä on tietenkin sitten ulkopuolisia omistajia, sijoittajia, mitä pitää hakea. Onhan kansainvälisiä mahdollisuuksia monia, että kyllä siellä edelleen niin kuin mahdollisuuksia on, mutta varsin niin kuin pankkirahoituksen saaminen just aloittavaan voimakkaasti kasvavaan startuppiin on tietenkin haastavaa. Ollut aina, mutta joskin varmaan nyt. Näin on, ja varmaankaan tämä Euroopan ja myös Suomen pankkivetoisuus rahoituspuolella ei edesauta sitä. Jenkkimallihan on vähän erilainen. Sitten. Niin, se tulee ihan suoraan siitä, että meillä ei ole niitä pääomia. Meillä on niukat pääomat. Meillä se rahoitus ei toimi niin kuin Jenkeissä. No mä vielä tartun tähän, kun mainitsit Finveran.
niin millaisissa tilanteissa, joka takaa usein pankkien lainoja yritykselle, niin millaisissa tilanteissa te haluatte Finnveran partneriksi ja onko siinä tapahtunut jotain muutosta? No sen voisi oikeastaan melkein sanoa, että jokaisessa. Et niin kun, totta kai me halutaan jakaa riskiä, se on ilman muuta selvää. Ja varmasti niin kun tässä hetkessä niin yritykset kuin yrittäjät ja rahoittajatkin niin tukeutuu sitten varmasti vielä enemmän, kun näkymät on heikommat ja synkemmät, niin sitten myös sinne Finnveran puolelle. Onhan niitä keissejä, missä ei tarvita. Se on niinku selkeitä, mutta missä me halutaan olla Finnveran kanssa tekemässä yhdessä, niin sen voisi melkein sanoa, että jokaisessa keississä. Okei. No tämä on hieno kuulla tähän loppuun näin niin kuin edustamani organisaation taholta, että palvelullamme on kysyntää, mutta aletaan pikkuhiljaa lopettelemaan, otetaan viimeinen kierros tähän näin. Aloitetaan Terhistä, eli jos pitäisi kiteyttää tämän webinaarin otsikon kysymyksen vastaus, eli mikä on totuus Suomen talouden näkymistä tällä hetkellä, niin miten sä kiteyttäisit tämän? No, tämänhetkinen tilanne on synkkä. Se on mun kiteytykseni. Jos katsotaan vähän eteenpäin, niin... Sitten käännyn päivin puoleen noihin positiivisiin tekijöihin. Okei, Pasi. No, tämän hetken tilanne on viikko viikolta, kuukausi kuukaudelta heikkenevä, että tilanne on huono. Mutta sitten taas, kun katsotaan sinne eteenpäin, niin kuin aina pitää olla katse tulevassa, siellä se voitot ja uusi elämä on, niin kyllä mä sanoisin, niin, että siellä 2-3 vuotta edessäpäin niin näyttää hyvälle. Päivi. No sanoisin näin, että on enemmän huolissani niin kuin Suomen pitkän aikavälin talousnäkymistä kuin nyt tästä ihan akuutista tämän ja ensi vuoden tilanteesta. Hyvät kiteytykset. Kiitos keskustelijat, kiitos katsojille. Tämä oli tosiaan syksyn ensimmäinen rahoitus ja kasvu live. Ja seuraava keskustelu on 15.11. ja silloin teemana on vihreän siirtymän mahdollisuudet ja rahoitus. Kiitokset ja näkemiin. Kiitos. Kiitos. Kiitos.